jatkopaikka toisi tullessaan, ja tämän otteluparin voittajahan sitten tulee kohtaamaan seuraavalla, eli toisella kierroksella norjalaisen Tromsan. Näin lähdetään peliin, pallo on Johannes Kreidelilla, ja ensin Konrad Azong antaa painetta Kupsin puolustukseen, Taneli Hämäläinen vie peliä eteenpäin, Videskuk savolaiselle. Savolainen ohittaa välittömästi laidallaan, pelaa palloa boksiin, Luilu Lumpa. Vielä takaviisto, loistava paikka avautuu välittömästi. Ja se taitaa olla juuri Axel Videskuk, joka sieltä pitkältikin vähän noiden Kupsin pallosekoilujen jälkeen. Pennanen, jälleen Azong on lähellä päästä väliin, mutta pallo pysyy Kupsilla. Matias Siltanen. Siltasella ikää vasta 17 vuotta, mutta pelaa kyllä kuin kokenut pelimies. Näissäkin karkeloissa Siltanen on ollut myöskin varsin kuumien siirtohuhujen kohteena. Luilu Tumpaa haetaan pystypallolla, Özkan mokeltaa ja siinä on paikka Otto-Roppi! Mies, jolta odotettiin tänään yllätystä, ja sieltähän se tulee. Roppi iskee urassa ensimmäisellä euromaalilla Kupsin 1-0 johtoon. Maalivahti Koray Özkanin suotuisalla avustuksella, mutta hienosti tilanteen pelaa myöskin loppuun asti Jocelyn Luilu Tumba. Hän ajaa tuon korkean keskityksen loppuun asti, antaa paineen Özkanille ja karmea pudotus Ruopilta, varma viimeistely. Ja keltapaidalta 1-0 johtoon, kun 17 minuuttia. Bruno Correia Mendes erikoistilanne vastuussa. Nosto tulee taka-alueelle, siellä on Musinga vastassa. Almateus, sitten uusi paikka, hyvin kuopialaispuolustus taistelee. Correia Mendes, pallo jäänyt onnekkaastikin vielä peliin. Zenaui. Gonçalves. Maalin eteen, siellä on Mateus, pallo jää vielä taakse ja tolpassako käy? On lähellä nyt iskeä Unastrosen pelin tasoihin, mutta kuopiolaisten puolustus vielä selvittää tämän tilanteen. Nyt voi sanoa, että kyllä onnekkaastikin. Lähellä on, että numerot olisivat muuttuneet 1-1, mutta eivät kuitenkaan muutu. Ja nyt tulee Kups vastaan. Luilu Tumba nostaa Ruopille. Ruopi takaa jälleen! Otto Ruopi katki! Joutuu tiputtamaan pallon maalivahti Özkanille. Özkan laittaa pallon Musingan jalkaan, mutta se kimpoaa onnekkaasti Denis Agovicille. Schütte. Ei lähde enää pelaamaan alaspäin. Ei välttämättä tällä hetkellä maalivahti Özkan nauti myöskään oman joukkueensa ihan suurinta luottamusta. Nyt Musingalta heikko pudotus Jimmy Gonçalves. Pelaa vasempaan laitaan Bruno Correia Mendes. Gonçalves. Nyt puolestaan Kups tiputtaa hetkeksi hieman matalampaan puolustukseen. Mateus löytää Azongin ja oikeaan laitaan Zenaui. Hyvän näköinen keskitys Azong siellä on, mutta Hämäläiseltä tärkeä pääpallokatko. Ja Correia Mendes pääsee vielä kokeilemaan taka-alueelta vetoa. Sekä 18, Davi Kädäsen. Ja nyt sitten hän tulee toiselle jaksolle myöskin Correia Mendes, keskitän pohjalla Vova ja Edis Agovic. Hieman hyökkäävimmissä keskikentänä rooleissa Mateus ja Jimmy Gonçalves Teixeira ja nyt piikissä Nicolas Perez. Siltanen tulee hyvin katkomaan, ei saa kuitenkaan palloa omille. Perez näppärä pieni pudotus. Siltanen uudestaan, ei ole riketilanteessa. Videskuk lähtee haastamaan laukoon! Peli on 3-0, kun 47 minuuttia pelattu ja Kups ottaa tiukasti kiinni. Jatkopaikasta. Tämä on juuri se alku, mitä toiselle jaksolle tarvittiin. Ja Videskukilta tyylikäs viimeistely takanurkkaan. Ja tässä on myöskin ehkä vähän se pienen maalivahdin heikko puoli. Tuo veto ei mene edes ihan sinne kulmaan, mutta 176-senttinen Koray Özkan ei pysty torjumaan. Kauniisti Videskuk harhauttaja on se kyllä, on se hieno viimeistely, siitä ei pääse mihinkään. Eikä se mene maalivahdin piikkiin.
Ja lisääkö tulee? Loilo Tumba tiputtaa Pennanen. Vasemman jalan laukaus, se on ihan hyvän näköinen, mutta viuhuu aavistuksen maalin ohi. Samalla siellä myöskin Edi Sagovic. Mateus ei pysty kuitenkaan ohittamaan Clinton Antvia ja Petteri Pennanen nappaa pallon, mutta menettää vaarallisessa paikassa. Upea paikka avautuu Logan Revesille, mutta kanadalainen kaveri tuolla oikealla laidallaan. Perez, pieni siirto, Mateus, Perez. Hienosti pelaa tilanteen nyt Usmane Diawara, joka käynnistää sitten Kupsin hyökkäystä. Hyvä siirto. Videskulk laittaa Joslin Luilutumba. Leikkaa keskustaan. Diawara paikkaa! Ja 4-0! Usmane Diawara onnistuu nyt ensimmäisessä ottelussa uuden kotiin yleisönsä edessä. Ja kuopiolaiset ovat nyt lyömässä naulan. Vieraiden arkkuun se vähän kärähti ehkä omaan nokkaani paitsiolta, mutta toisaalta tästä varmasti nähdään, onko siellä sitten joku, joka tuo linjan räpeksi. Erinomaisesti ensin Diawara riistää, Videskuk, Luilutumba, ja eikä se paitsio ole, ja Diawaralta kyllä kaunis viimeistely. Varmasti takanurkkaan, josta Veikko sikoittuu Lapsi Lahtia vastaan ja ensi viikon torstaina sitten europelit jatkuvat Tromsaa vastaan. Ja Kups aloittaa nimenomaan täällä kotikentällään. Ja silloin haaste tulee olemaan kyllä ihan erilainen. Nyt sitten Luilutumba on unohdettu ihan täysin. Luilutumba kääntää vielä keskustaan Vauhtilainen. Nyt Assu Tähilään! Ai mikä maali! Kups vielä iskee! Arttu Heinonen! Peli on 5-0! Ja kyllä siinä varmasti pilven reunalla, kun Aulis Rytkönen tätä peliä seuraile, niin pystyy vähän myhäilemään. Nyt on sitä kuopiolaista naatiskelua ja Heinonen tällä. Todennäköisesti ottelu.